Hei! Hopin on uusi harrastusten palvelu, joka kokoaa kaikki alueesi harrastukset. Aloita käyttö valitsemalla alueesi. Palvelu näyttää listalla kaikki harrastukset, mitä alueeltasi löytyy. Voit suodattaa harrastuksia erilaisilla suodattimilla. Kun löydät sopivan, avaa harrastus. Katso harrastuksen tiedot ja ilmoittaudu. Ilmoittautuminen harrastukselle edellyttää harrastajatilin luomisen. Käyttäjä luo harrastajatili. Myöhemmässä vaiheessa voit ilmoittaa osallistujan harrastukselle. Aktivoi harrastajatili sähköpostissa olevalla koodilla. Valitse, kuka on osallistuja harrastukselle. Lisää lapsikäyttäjä ja ilmoita osallistujan tiedot. Hopin mahdollistaa koko perheen harrastusten hallitsemisen yhdestä ja samasta paikkaa. Näin helppoa on Hopin palvelun käyttö. Tervetuloa mukaan Hopin palveluun.